pallo, mutta se ei haittaa, takaisin pallo on Olssilla. Sitten Wikström haastaa keskustaan, pallo edelleen pomppi takaisin Wikströmiltä, joo mikä maali tulee sitten Wikströmiltä. Hän tajuaa, että nyt on vähän hankalalla kätisyydellä tuossa keskustassa, mutta se ei paljon menoa hidasta. Oli Wikström avaa sitten Olssin ja maali hänet ja hyvänen aika, mikä ratkaisu on, sille ei puolustajista voida mitään. Ei kuitenkaan pääse karkaamaan Ahola. Nyt sitten Juuna sanottaa tästä katko ja hyvä syöttö siitä ja nyt sitten herkutellaan. Ai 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 ai. 2-1 ja siinä katselee jo, että Liposella on se tontti pistää takakulmaa, mutta toisaalta kun Ahola on vielä paremmin takiksella, niin mikä siinä on jakaessa ja 2-1. Kyllä seksikäs maali. Tämä kaksikon yhteispeli kyllä tässä ottelussa on ollut silkkaa taidetta ja sitten Viander hassuttaa Alataloa ja hänet vedetään aika tylysti pystyyn. Ervi Penkki reagoi ja sitten takatolpalle pallo Simo Stranskille ja kaksikko Penitska. Stranski rakentelee kyllä melko tyylikkään osumaan ja kotijoukkue johtoon. Olihan tapahtumia yhteen vaihtoon. Olipa huikea suoritus Simo Stranskilta.